Skaala valmistaa ikkunoita, sisä-, lasiliuku- ja ulko-ovia Etelä-Pohjanmaalla, Kauhavalla, Ala- ja Ylihärmässä. Lisäksi Skaalalla on pieni tuotantoyksikkö myös Vetelissä Keski-Pohjanmaalla. Skaala käyttää Teknoksen pinta- ja pohjamaaleja sekä erilaisia kultokäsittelyväriaineita, lakkoja, kittejä. Vesipohjaisia maaleja on käytetty yli 10 vuotta jo tehtaalla ja nyt siirretään loputkin, mitä on käytössä, niin vesipohjaisiin maaleihin. Näin saadaan VOC-päästöt alas koko tehtaan. Teknokselle tärkeitä arvoja on vastuullisuus, innovatiivisuus ja asiakaskokemus. Skaalan kanssa on todella pitkä yhteistyö, että 20 vuotta ollaan tällä tontilla toimittu yhdessä. Pitkään yhteistyöhön kuuluu totta kai molemminpuolinen luottamus, mikä on äärimmäisen tärkeää. Skaalalla ja Teknoksella on yhteistyötä takana nyt ensimmäiset 20 vuotta. Ja hyvin on mennyt. Välillä ollaan ratkottu asioita yhdessä, välillä ollaan kehitetty. Erittäin tyytyväisiä ollaan yhteistyöhön.